Juu, eli tosiaan aloin nytten purkamaan näitä etujarrusatuloita ja tosiaan itse asiassa on nämä kaikki jo purkanutkin ja tosiaan näistä nyt ainakin tiivisteiden osalta löytyi parhaimmat. Osassa näistä tiivisteet oli aika lailla revenneitä. Mä en nyt ulkoa muista missä näissä kopissa ne oli, mutta näistä ite ton männän tiivisteistä niin yksi oli ihan selvästi revennyt, niin kun, että se ei millään voi pitää. Ja sitten yksi oli semmoinen vähän rajatapaus, mutta kumminkin kaksi täysin ehjää tiivistettä löytyi, joten ne menee. Ja sitten näistä, jotka menee niin kun tuonne itse sen sylinterin sisään, niin yksi oli aivan hapettunut karseaan kuntoon, mutta näitä löytyy ehjiä. Ja mahtokohan se olla nyt sitten tämä tässä. Ei ollut tämä, mutta tosiaan näissä nyt on yhtenä ongelmana tämä, että näissä on nämä jouset, jotka niinku pitää noita jarrupaloja kiinni toisissaan kuin paikoillaan, ettei ne karkaa sieltä. Niin ne on vähän sellaisia, että ne meinaa naksahdella poikkia, kun niitä jos sieltä 10 vuotta ei irroteltu, niin ne ei sieltä kovin suosiolla lähdekään. Ja täällä mulla on itse asiassa tämä, jota ei ollut itse asiassa tämäkään. Olisiko ollut tämä? Katsotaas nyt. Joo, tästä niin tästä mä sain tämän toisen pään irti. Ja tosiaan ihan ehjänäkin ja tuo reikäkin niin kun on ihan puhdas. Mä sitä pikkusen parakoneella työstin, että se menee sinne paremmin. Mutta toinen pää on vielä ihan jumissa. Että siinä on aika pienet mahdollisuudet, että se sieltä taaskaan ehjänä lähtee, kun mä oon tätä kokeillut heiluttaa, niin huonolta näyttää. Ja sitten mulla on täällä vielä yksi, josta mä sain tosiaan toisen ehjänä. Mutta sitten toinen, niin se katkesi tonne sisään. Ja aika vaikeaa on sinne porata. Yritin jo porakoneella, mutta aika mahdoton tehtävä. Ja tosiaan tuo reikä tuossa, se on 2,5 mm. Niin mulla on täällä tuurnia 1,5 ja 3 mm. Ja tuo 3 mm ei sinne mahdu, sitä mä oon jo kokeillut. Ja toi 1,5 mm, se on niin pieni, että se vaan menee kierroksi sitten. Joten en saa sitä sieltä lyötyäkään justiinsa pois. Joten ajattelen, että pitää varmaan nyt toistaiseksi ainakin päätyä siihen vaihtoehtoon, että mä jätän nämä jouset tänne paikoilleen ja sitten oikasen niitä pikkasen samalla, kun satulat menee uudestaan kiinni. Mutta nyt tosiaan niin mä täältä etin nämä parhaimmat männät. Tämä on itse asiassa, taitaa olla surkein mäntä. Niin mä etin parhaimmat männät ja parhaimmat tiivisteet ja kokoan ne sitten tähän ja tuohon. Nämä oli parhaimmat sylinterit tai satulat. Niin kokoan ne niihin ja sitten sen jälkeen mä heitän näitä tonne autoon. Tai no toki ennen kuin mä laitan autoon, niin mä pikkasen putsaan ja sitten nämä maalaan kans hopealla. Ja sen jälkeen alkaa olemaan sitten siinä vaiheessa tämä fiesta, että tätä saakin laskea tästä alas. Juu, eli nyt on tosiaan nämä etujarrusatulat maalailtu ja tosiaan päädyin näihin kahteen nyt näistä neljästä vaihtoehdosta. Nämä kaksi muuta, mitä mulla täällä oli, niin näissä oli aika paljon syöpymiä tuolla ton sylinterin sisällä. Mutta joo, tosiaan sitten näistä enemmän, niin mä kans täältä nyt löysin ja valkkasin parhaimmat männät ja nuo tiivisteet. Ja tässä oli itse asiassa, taisi olla tämä paras, aivan olematon tuommoinen naarmu tuossa, mutta muuten niin kun melkein uusi. Ja tiivisteitä löytyy ehjiä onneksi ihan tarvittava määräkin. Ja nyt tosiaan sitten aletaan kasailemaan näitä mäntiä ja tiivisteitä tänne sylintereihin. Ja sen jälkeen sitten pistellään niitä tonne autoon kiinni. Joo, eli nyt on tosiaan saatu nämä jarrusatulat kasattua. Ja siellä on nyt sitten tiivisteet ja männät ja pientä jumppaa
noiden kanssa ei taas taistella, että sai noi tiivisteet tuonne lipsahtamaan oikeaan uraan. Mutta tota, ne on nyt siinä valmiina. Ja nyt olisi sitten tarkoitus lähteä niitä tänne autoon kasaamaan. Ja mulla on tosiaan täällä, mä laitoin tänne jarrupalat. Nää on noita käytettyjä jarrupaloja, että ei todellakaan mitkään hyvät. Mutta tota, mä oon kerännyt listaa, että mitä kaikkea tähän autoon pitää tilata, niin nuo on lisätty sinne listalle ja pistän sitten myöhemmin isomman tilauksen menemään. Ja tota, tänne puolelle joskus on tullut tuo jarruputki uusittua, niin se on hyvä, siitä ei tarvi murehtia. Mutta tällä puolella sitten irrotuksessa tuli hieman ongelmia, niin se on tuolla aivan kierteellä, mutta tota, sinne pitää siis tehdä uusi myöhemmin, mutta tota, nyt satuloita kiinni. Ja tota, täällä mulla on nämä jarroletkut. Nämäkin on aika pahasti murtumilla, mutta tota, nämä niin mä pistän kans siihen tilauslistaan, niin eiköhän aleta kiinnittelemään noita jarrosatuloita. Okei, eli tota, jarrusatulat on nytten kiinnitetty siihen ja letkut menee sinne ja ne on nyt yhdistetty tonne putkiin, että tämä etujarru remppa on nytten täysin valmis. Meinaa tota, tänne toisellekin puolelle, niin mä värkkäsin uuden putken tuonne ja tota, tää jarru remppa olisi nyt sitten tältä osin valmis. Vielä nyt sitten mä pistän tosiaan tilaukseen niin tuonne eteen uudet jarrupalat. Ja tota, sitten tuonne taakse, niin sieltä puuttukohan nyt täältä vasemmalta puolelta sitten niin tuo takajarrusylinteri vielä, kun se oli hajalla, tai ne kaikki oli hajalla, mitä mulla oli. Niin tota, pistän ne vielä tilaukseen sinne. Ja tota, sen jälkeen on sitten jarrut saatu tehtyä, mutta en tiedä, tuunko niitä sitten enää kuvailemaan, kun tuonne palat vaihdan ja suht yksinkertaista hommaa. Niin tota, joo, nyt on tosiaan aika laittaa pyöriä alle ja laskea tämä auto alas tästä. Juu, eli nyt tosiaan on Fiesta jälleen pitkästä aikaa maan kamaralla. Ja tota, tosiaan, tässä kokeilinkin jo pikkasen, meinaa tota aiemmin, kun tätä pikkasen tälleen käsillä tota, pompotti tätä autoa, niin täältä kuuluu aivan hirveä kolina tuolta iskareiden puolelta. Ja nyt kun on uudet käytetyt iskarit, niin ei kuulu enää mitään, että tällainen käsillä tehty tärinätesti, niin ainakin minun mukaan pitäisi mennä läpi. Ja tota, nyt tosiaan on alusta hommat saatu päätökseen Fiestasta. Kaikki on nyt todella hyvän näköistä. Tuolla on alustan osakki kaikki maalattu. Ei nyt näy oikein kunnolla, mutta alusta on nyt tosiaan valmis ja pikkasen löytyy vielä hitsaushommia tuolta pikkasen. Ja sitten tota, tosiaan kun kiinnitellään tätä lokaria ja tota, tuota ovea ja sitten tietysti olisi tuo lasinvaihto vielä, niin sen jälkeen pääsi sitten oikein kunnolla tähän korin kimppuun tätä hiomaa ja niin edespäin. Mutta palataan niihin ensi kerroilla ja tota, se on siihen asti, morjens!